No idea who Mr. Green is, and I I asked a couple times this evening where Mr. Green is from, and nobody knows. Että multa Mr. Green tai mulle Green, meillä on politiikassa puolue, jonka nimi on Vihreät, ja Mr. Green olisi varmaan joku mieshenkilö vihreistä, siis poliittisista vihreistä. Olisiko Osmo Soininvaara semmoinen sopiva Mr. Green? Ei se kovin salaperäinen ole, mutta vähän semmoinen puutarhatontun näköinen ja oloinen, niin ehkä se sopisi. Humoritajuinen, kiva tyyppi ja reilu. Ehkä just kun Mr. Green on vähän salainen ja noin, sitten ei ehkä tiedä kaikki ne. Mutta aina pitää niinku chanssata, mitä se on, niinku testata. Riita Tainola. Se on mun maailmassa se on joku mies, joka asuu jossain metsässä, jolla on oikeasti maailman suurin sydän tai semmonen, mistä se haluaa, missä on paljon, niin paljon, ettei voi. Oh no, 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 no. Mä luulen, että mä oon niin seriösi tyyppi, että kaikki kortit pitäisi olla avoimina pöydällä saman tien. Mä en oikein niin tämmöistä mysteerimäneistä niinkään dikkaa, ja tällaiset, jotka vetelee kortteja hioista. Oh, Markus Selin.